Saapas jalka kissa. Sieltä tulee joku. Voi voi, työlle ei näy loppua. No Maajussi, taisi olla hyvä vuosi. Jyviä sen kun riittää. Kyllä tuli tarpeeseen. Viimeiset 3 viikkoa on syöty laihaa velliä. Ei sellaista kauan jaksa. Voitko jauhaa se minulle huomiseksi? Meillä on jo leivinuuni päällä. Niin. Aina vain nopeasti. Kaikki pitäisi saada nyt heti paikalla. Aloitamme samoin heti. Hyvä. Jätä hommat sinulle. Nähdään huomenna. Kalle! Jussi! Hannu! Tulkaa tänne! Maamies haluaa jyvänsä jauhetuksi huomiseksi. Voi, alan tulla vanhemmaksi ja vanhemmaksi. Mikä nyt? Voiko huonosti? Voi, selkä ja jalat vaan vaivaavat. Ne eivät enää jaksa tällaista työtä. Minun on aika vetäytyä syrjään. En varmaan muutenkaan enää elää kauan. Mutta isä, älä siin sano. Elät varmasti yli 100-vuotiaaksi. En elä, Hannu. En ainakaan usko. Varas, että jään omaisuuteni teille nyt. En halua, että tappelette siitä myöhemmin. Paljon minulla ei olekaan, mutta toivottavasti osaatte käyttää perintönne hyödyksi. Totta kai, luota meihin. Hyvä on, näin olen päättänyt. Sinä, Kalle, vanhimpana saat myllyn. Myllyn! Sinä, Jussi, keskimmäisenä saat aasin. Ja sinulle, Hannu, en valitettavasti voi antaa muuta kuin kissan. Sinähän olet nuorin teistä 3. Vain kissan? Miten minä sillä tienaan? Ei mitään riitaa. Minähän sanoin. Nyt takaisin töihin. Vaan Jussi odottaa jauhoaan. Riitaa. Niin hän sanoi. Kalle ja Jussihan voivat hyödyntää perintöä. Kalle jauhaa jyvät jauhoksi ja Jussi voi kuljettaa jauhot aasillaan. He tienaavat siitä kunnon rahat. Hiljaa siinä. Ihan kiva, että kuljet sinä perässä, mutta mitä hyötyä sinustakin mukaan on, tyhmä kolli? Eihän sinusta saa kuin turkismuhvin. Turkismuhvin? Ei sellaista kaikilla ole. Vaikka pörröiseltä näytätkin, ei sinusta ole edes siihenkään. Voi miten minun käy, kuolen varmasti nälkään. Sääliksi häntä käy. Hän oli oikeastaan aika kiltti minulle. Hän ei koskaan vetänyt minua hännästä. Hänen veljensä olivat kyllä ilkeitä. Hei Hannu, pysähdy, odota! Häh? Älä nyt niin hölmistynyt ole. Minä huolehdin siitä, että et kuole nälkään. Nyt minä olen täysin seonnut. Kissakin on alkanut puhua. Seuraavaksi varmasti näen pieniä valkoisia hiiriä. Tollo, pysynyt aloissasi. Osaan puhua ja tehdä pari muutakin juttua. Uskomatonta, se tosiaan puhui minulle. Pysähdyt sentään. Kuuntele minua. Autan kyllä sinua, mutta sinunkin pitää hiukan auttaa minua. Ja miten? Tarvitsen vain säkin ja saappaat. Sitten kehtaan näyttäytyä ihmisten parissa. Jos hankit ne minulle, niin tulet pian näkemään, ettei ollutkaan hullumpaa saada kissa perinnöksi. Oliko vielä jotain muuta? Miau! Okei, no nyt kun sitä on jo täys kaheli, niin eihän tässä ole mitään menetettävää. Siis mitä se olikaan? Säkki ja saappaat vai? Aivan! Ja jos kiiruhdat, tuolla nimittäin menee suutari. Kutsu häntä.
Mitä nopeammin saan saapaat, sitä nopeammin sinulla olot paranee. No niin, tässä sitä menee viimeiset rahat kissan saappaisiin. Hei suutari, sinulla olisi töitä. Tarvitsisin saappaat. Selvä juttu, mene sisälle odottamaan, tulen kohta. Niiden pitäisi oikeasti olla tulipunaiset. No niin, Hannu. Kengät pois jalasta, niin otetaan mitat. Ei, saappaat ei tule minulle. Kissani haluaa sanoa jotain. Häh? Punaiset. Se haluaisi punaiset saappaat. Olet aina vaikuttanut ihan järkevältä pojalta. Mutta samahan se minulle on, kenelle saappaat menevät, kunhan vain saa maksun. Ojennas tassua tänne päin. Toivottavasti tästä on jotain hyötyä. Tässä saappaasi. Tuli punaiset niin kuin toivoit. Ei, hassummat, minun makuuni. Ja mitäs sitten? Viimeiset rahani menivät nimittäin suutarille. Et tule katumaan sitä. Nyt säkki vain puuttuu. Ai niin, saappaat ja säkki. No, miltäs näytän? En oikein tiedä. Tosi poikkeavalta. Saapas jalkakissalta. Tässä säkkisi. Hienoa. Etkö todellakaan voi paljastaa, mihin tuollaisesta asusta on hyötyä? Odota. Odota. Katsotaanpas, ollaanko sitä niin ovelia kuin väitetään. Kyllä minä teistä jonkun saan kiinni. Mitäs nyt sanotaan? Oletko se ennen moista nähnyt? Sehän on kissa, jolla on saappaat. Ei voi olla totta. Hei, nyt se tulee tänne päin. Ei te siellä, päästäkää sisään. Haluan tavata kuninkaan. Se haluaa tavata kuninkaan. No niin, ala laputtaa. Häivy siitä. Te saatte kyllä potkut heti, kun kuningas saa tietää, että ette päästäneet minua hänen luokseen. Minulla on näet lahja hänelle. Älä luule, että sinä minua pelotat, mutta olkoon menneeksi. Ehkä hurahtanut katti hauskuttaa häntä. Katsokin, että käyttäydyt siellä. Teidän ylhäisyytenne! Ei nyt, myöhemmin. Teidän ylhäisyytenne, minulla on lahja teille. Myö? Kissa. Saapasjalkainen kissa. Onpas se hauskaa. Teidän ylhäisyytenne, herrani Kreivi on pyytänyt minua tuomaan teille tämän lahjan. Seis! Näyttäkää. Kani. Herkullinen kuollut kani. Metsästäjien ovat yrittäneet saada minulle kania jo monta viikkoa. James! Niin, majesteetti. Viekää tämä ihastuttava kani kokille. Hän saa heti paistaa sen minulle. Selvä on teidän ylhäisyytenne. Hieno lahja.
Mistä herrasi tiesi, että pidän kovin kaniinista? Hyvä kuningas, kaikkihan... No ei se mitään. Jostain hän on sen kuullut. Kani on pääasia. Haluan palkita hänet. Tässä, anna hänelle nämä kultarahat ja välitä kiitokseni, vaikka en häntä tunnekaan. Olette niin antelias, hyvä kuningas. Ja onko kissa nälkäinen? Kissa voi mennä keittiöön ja saa sieltä syötävää. Huomenna tuon teille uuden lahjan. Nähdään silloin. Aika erikoinen kissa, mutta on oikein suloinen. Tervehdys! Mitä sinä haluat? Keittiöstäni. Hei, hei, ihan iisisti vaan. Kuningas lähetti minut. Sinun pitää antaa minulle ruokaa. Siis mitä? Ole hyvä ja metsästää itse omat hiirisi. Ulos! Odota, kokki. Tämä epäsiisti kolli toi kuninkaalle tämän kanin. Pidän siitä huolta, että kissa varmasti häipyy täältä. Siitä taitaa lähteä karvojakin. Kenellä tässä karvat lähtee? Hä? No kummalta meiltä lähtee karvat? Onpa siinä. Nyt tänne saa loppua. Mikä nyt? Saako täältä jotain syötävää vai ei? Olkoon sitten. Miten herra haluaa hiirensä? Keitettynä vai paistettuna? Ei tarvitse nähdä vaivaa. Pidän raasta ruoasta. Tuo pihvi näyttää herkulliselta. Ja pitäisikö se tarjolla kultalautaselta vai? Sen minä sanon, että jos kuningas alkaa harrastaa tällaisia tempauksia enemmänkin, niin minä lähden muualle. Minähän olin kaista, kun pistin viimeiset pennuset pissan saappaisiin. Se häipyi varmaan saman tien. No se nyt ei ollut kauniisti sanottu. Tässä. Mistä nämä kaivoit? Kuninkaalta. Hän lähetti terveisiä ja kiitoksia. Kiitoksia? Miksi? No sitä pitää olla ovella. Kuningas syö mielellään kania ja peltopyytä ja sellaista. Pyydystin siis hänelle yhden kanin. Ei muuta. Etevä katti. Nyt olen rikkaampi kuin Kalle ja Jussi yhteensä. No, onhan pari kultarahaa ihan kiva juttu, mutta olin ajatellut tehdä sinusta ihan oikeasti rikkaan. Sitä paitsi sanoin kuninkaalle, että olet kreivi. Se kuulosti hyvältä. Oi kissaseni, minäkö muka kreivi? No toivottavasti hän ei koskaan tapaa minua. Sitten mehukkaan peltopyyn vuoro. Kuningas niin pitää siitä. Siitä kuningas aina kiilostuu. Tulee varmaan iso pino kultaa. Katso, sieltä taas tulee. Tulee ja menee niin kuin itse haluaa. Pääseekös tästä tänään ilman turhia jaarituksia? Pyh, mene siitä. Siinä näet, prinsessa. Mitä minä sanoin, se osaa puhua. Hassua, saapas jalkainen kissa. Jännä nähdä, mitä herkkua hän tänään tuo. Päivä, kaunis neito. Et olekaan isäsi näköinen. No. Tässä, hyvä kuningas. Katsokaa, maukas peltopyy. Lahja herraltani kreiviltä. Peltopyy on lempiruokamme. Eikö niin, tyttäreni? James!
Palveluksessani teidän majesteettinne. Palveluksessani teidän majesteettinne. Mikä hänen meni? Mene siitä. Vie peltopyy kokille ja käske hänen paistaisi minulle. Hyvä on, majesteetti. Kissa antaa nämä herralleen ja kiittää häntä taas kovasti. Ja kissa voi taas mennä keittiöön, jos haluaa, ja saa sieltä itselleen syötävää. Jos saa. Kokki ja minä olemmekin jo tosi hyvät ystävät. Miau. Onpa outo kreivi, jolla on saapasjalkakissa palvelijana. Mikä siinä? Kissahan on oikein hauska, eikö niin? Enpä nyt tiedä. Tosiaan, poikkeuksellinen kissa tuo Kolli. Mene, menet. Lupasit viedä minut hevosajelulle. Otan sitten, mutta ruokailun jälkeen. Tervehdys, minä tässä. Miau. Sinä taas. Jaa, jos joku olisi kertonut minulle, että tulen kokkaamaan Kollille, niin minusta olisi tullut kuski. Niin, ja millainen kuski? Eikä sekään aina mitään herkkua ole. Juuri kun meinaa poiketa krouissa pikku oluselle, niin prinsessa käskeekin valjastaa vaunut. Kun arvon neiti haluaa pikku ajelulle, ne on ihan hulluja. Kuningas ja prinsessa lähdössä ajelulle. No siinä on tilaisuutemme. Miau. Eikös ne mukaan voi kävellä? Onhan niillä jalat, hä? Hei! Mikäs nyt on? Jätti hyvät sapuskat lautaselle. Kohta se tulee takaisin ja haluaa taas jotain syötävää. Crazy Katti! Äkkiä, äkkiä! Tulee! Minne nyt? Älä nyt kysele. Äkkiä lammelle. Onko ihan pakko? Hannu! No okei, tullaan. Ja mitä nyt? Hei, tämä on jo liikaa. Et voi niin vain viedä vaatteitani. Takaisin heti. Älä sinä nyt pilaa suunnitelmaani. Mutta en louse täältä ilman vaatteita. Rauhallisesti nyt pilaat kohta hyvän suunnitelman. Apua, apua, varas! Ottakaa varas kiinni! Apua, varas! Seis, kuski, pysäyttäkää! Eiköhän kuule, että joku huutaa apua? Brrr, ei voi olla totta, eikö se ole saapasjalkainen peto? No mutta, sehän on... Mitä on tapahtunut? Voi armollinen kuningas. Herranne oli lammessa uimassa ja sitten varas vei hänen vaatteensa. Nyt kreivi on vedessä eikä voi nousta sieltä. Ja jos hän vielä joutuu pitkään olemaan siellä, hän paleltuu ja saattaa jopa kuolla. Ai ei sen pahempaa. Me voimme auttaa. Aja takaisin linnan ja tuo kreiville uudet vaatteet. Himskat. Eikö ne nyt jo osaa päättää? Ensin mennään, sitten palataan takaisin. Oh. Tule tyttäreni, menkäämme kiittämään kreiviä. Voi ei, prinsessa ei saa nähdä minua. Missä herra kreivi sitten on? En näe häntä missään. Tyhmyri, eikä hän vain ole karannut. Hän on varmaan piiloutunut kaislikkoon. Eikä hän voi astua kuninkaan eteen ilman vaatteita. Ei toki. Eihän sellainen olisi soveliasta. Palveja ne pakkasi arkun. Jollei ne sovi, niin ei ole minun vikani. Tässä, ystävä hyvä. Vie vaatteet herrallesi, niin pääsen vihdoinkin tutustumaan häneen. Jännittävää. Herrani kreivi?
Tuhannet kiitokset, arvon kuningas, kun autoitte minua hädässä. Olen teille ikuisesti kiitollinen. Ei hullumpi esitys. Hannuhan pärjää hienosti. No mitä minä sanon sinulle, tyttäreni? Vaatteeni sopivat hänelle hyvin vai mitä? Hän onkin niin nuori ja komea. Toivon, että olette nauttineet palvelijani toimittamista lahjoista. Täytyy sanoa, herra Kreivi, että olen harvoin syönyt yhtä maukasta kania ja peltopyytä. Kysy häneltä, tulisiko hän kanssamme. Minne? Ai niin. Miten olisi, herra Kreivi, tulisiko hän mukaamme hevosajelullemme? Erittäin mielelläni. Tämähän sujuu kuin rasvattu. Miau. Hei, kenelle tämä kaunis pelto kuuluu? Suurelle taikurille. Niin arvelinkin. Kuunnelkaa. Tästä menee kohta kuningas ohi. Jolle te sano, että pellot kuuluvat Kreiville, tapan teidät kaikki. Parasta tehdä niin kuin kissa sanoo. Ei auta suututtaa rikkaita. Pelästytin ne pahemman kerran. Pysähdy, kuski! Himskatti, mitä nyt taas? Pysähdy, aja, meni, pysähdy! Oh. Hei siellä pellolla! Kenelle tämä kaunis pelto kuuluu? No suurelle! Hullu! Juu, suurelle herra Kreivillehän se kuuluu! Vau, komeaa peltoa herra Kreivillä! Niin. No mitä nyt, mennäänkö vai ei? Juu, ajetaan vaan. Kyllä nykyään on vaikea löytää kunnon henkilökuntaa. Hei siellä, kenelle tämä suuri niitty kuuluu? Mitä nyt? Veikö kissa kiele? Minä kysyin teiltä kysymyksen. Mitä vielä? Puhuva kissa! Ja sillä on saappaat ja se kävelee kuin ihminen. Toi niitty on suuren taikurin. Hyvä. Kuunnelkaa. Kuningas menee tästä kohta ohi, ja kun hän kysyy, kenelle tämä niitty kuuluu, niin te vastaatte, että Kreiville, jolle te sano niin. Tapaan teidät kaikki! Tehdään niin kuin hän sanoo. Taikuri on tietenkin lähettänyt sen testaamaan meitä. Tämähän sujuu oikein hyvin. Kuski! Tietysti, pysähdytään vaan. Tässä vaiheessa en kuitenkaan enää ehdi kaljalle. Hei, kenen tämä suuri niitty on, hyvät ihmiset? Sano, että Kreiville, tai se saapasjalkakissa tappaa meidät. Se on Kreivin majesteetti. Totta tosiaan. Minun pitää myöntää, Kreivi, ettei minullakaan ole näin suuria tiluksia. Ei ihmekään, että Kreivi pystyy niin hienoja herkkuja toimittamaan. Taas, aika kissa. Onpa hieno. Todellinen linna herra Kreiville. Hei, onko tämä taikurin linna? Tietysti, tyhmä kissa. Kaikkihan sen tietää. Pois tieltä. Menen taikurin luokse. Mene vaan, niin taikuri saa vähän pitää hauskaa. Iini, miini, nitti, natti. Oispa mulla musta katti. Viekkaan kissan, pistän pataan ja voimiani taas lataan. Suuri taikuri! Mitä sinä täällä? Satuin kulkemaan linnasi ohi. Enkä halunnut hukata tällaista mahdollisuutta tavata näin rikas ja mahtava herra. Olet oikeassa. Olen koko läänin rikkain ja mahtavin herra. Niin, olen kuullut. Ja sinä pystyt kuulemma muuttamaan itsesi miksi tahansa eläimeksi. Onko sekin muka totta? Aivan varmasti on. Miksi tahansa eläimeksi.
Voin kyllä kuvitella, että osaat muuttaa itsesi koiraksi tai ketuksi. Joksi nyt kuka tahansa taikuri pystyy muuttumaan. Mutta pystytkö myös muuttumaan tosi isoksi eläimeksi? Kuten esimerkiksi elefantiksi? Sitä minä kyllä rohkenen epäillä. Pyh! Mitä toi juttu minulle? Tuhat jyvää pantiksi, kun muutun elefantiksi! Uskomatonta! Pystytkö muuttamaan itsesi vaaralliseksi leijonaksi? Pikku juttu! Apua! Pelästytkö, tyhmä kissa? Niin olen suurin ja mahtavin ja parhain taikuri kaikista. Pelästyinkö vai? Täytyy myöntää, selkäkarvat pystyyn nostattava kokemus. Tämähän on kivaa. Haluatko vielä testata kykyjäni? Jaa, tähän mennessä olet muuttanut itsesi eläimeksi, joka on sinua isompi. Mutta mitä jos eläin on pienempi kuin sinä itse, sanotaan vaikka hiiri? Siihen et kyllä pysty, vai mitä? Minä pystyn mihin vaan, senkin tyhmä kissa. Varo! Hiireksi. Ei hullumpaa tuollainen taikuri. Himskatti sentään kaikkea kanssa. Linnakin vielä. Herrasväki haluaa varmaan poiketa kahville. Totisesti. Uskomaton linna. Katso, tyttäreni. Upea rakennus, eikö olekin? En ihmettelisi vaikka... No, sanopas. Taitaa olla sinun linnasi, vai? Siis minä... Pois, turha vaatimattomuus, poikani. Äkkiä kuski, aja portille! Kreivi haluaa näyttää meille asuntonsa. Arvasin. Voi ei, nyt kaikki paljastuu. Ei olisi alun perinkään pitänyt kuunnella sitä kattia. Tervetuloa Kreivin linnaan! Ei voi olla totta. Tulkaa nyt, herra Kreivi. Tahdon nähdä, millaista täällä on ja mitä talossa meille tarjotaan. Mitä minä sanoin? Sellaisia ne on aina. Sama juttu. Ne syö itsensä ähkyyn ja meidän pitää itse etsiä kostuketta. Ihan niin kuin vain rikkailla olisi jano kattia kanssa. Istukaa, hyvä herrasmäki. Ajattelin, että kaipaista pientä hiukopalaa. Vau! Fantastista kerta kaikkiaan! Nyt kerrot, miten oikein teit tämän. Myöhemmin. Istu nyt vieraittesi kanssa syömään. Mutta mitä nyt? Etkö tyttäreni syö ollenkaan? Eikä herra Kreivikään? Rakastuneita. Mitä? Molemmat rakastuneita. Ei sinä ruokaa kaipaa. Niin, sä rakkaus. Voi kuinka suloista. Ihanaa, miksei. Teillä on siunaukseni. Hei, te! Minä puhun teille. Anteeksi, teidän majesteettinä. Ajattelin vähän muita asioita. Ymmärrän. Arvasin kyllä. Siis kerran vielä. Kreivi saa tyttäreni vaimokseen ja vielä lisäksi puolet valtakuntaa häälahjaksi.